Kyllä mä heti aavistin, että ei ton parempaa komennusta mistään saa. Ja sitten sanoi kuinka siitä Pekkalas. Mä löin kauhean kovan asennon sitten ja sanoin, että kapteeni, minä olisin valmis lähtemään. Se olisi tutut ja kaikki, ja se on tuttu kaupunki, muuten monta kertaa käynyt, olisi lähempänäkin käydä. Ja Vääpeli huusi sieltä toisessa huoneen, että ei sitä sinne panna, ei se osaa sortsalilla se käyttäytyäkään, kun minä olin Vääpelin kanssa vähän huonossa välissä, kun en mä totellut sitä aina ja ne luisi, että ne syö koko ajan, ei millään se lopettanut sitä. Kapteeni sanoi, ei siellä niin tarvitse sotilaiden olla pannaamaan kuin se tekee. Ja sitä me mentiin siirto sinne ja se Helsingissä jaettiin sitten 3-4 miestä. Se oli niin pieni yksikkö, se Tivisnaisikuntakin, ettei se ole kuin 14 poikkaa. Asevalloissa koko yksikössä. Kaikki Suomen pienempi yksikkö. Sitten kun se oli niitä helsinkiläisiä poikia, tuli sinne 2-3, nehän osasi kirjoittaa ja olivat käyneet kouluja minä maalaispoikana. Niin oli hevosten kanssa aina tekemisissä, niin sovittiin, että kyllä mun täytyy siinä Latsua hoitaa, eihän mä kirjoittaa osaa. Enkä semmoista tehdä, kun eihän mä kouluja käynyt, olta kuin 4 vuotta kansakoulua, niin mä pääsin sitten kenraali Laatikaisen Latsua hoitamaan. Eihän se vanha pappa mitään ratsaannut isomaanen ratsastanut, mutta niin sitten sen takia mä tulin Mannerheimin kanssa tai en mä sen tutustunut, mutta näin sen, kun me sitten taas näettekö, että lomitettiin toisiamme, se Lappeenrannassa oli sillä oma hoitaja. Niin oli lomalla ja taas kun mä olin lomalla, se hoiti mun hevostani ja niin sillähän mä jouduin sille antaa muutaman kerran hatsunkin. Se oli semmoinen komea Antelman-niminen, se oli tämän, mikä siellä patsaana nyt on, niin sen edellinen. Mutta oli se sillä vielä kuulemma sen Mikkelissäkin, mutta se oli jo semmoinen vanha jalkapuoli hevonen, valtavan komea, mutta loppuun ihan vanha jo jalaa kipeä, se täytyy olla niin varovainen. Ei se uskaltanut ollenkaan raviakaan mennä, mutta kun antaa käytöön vaan mennä. Se oli niin loppuun jo. Ja sitten se oli seuraava tämä nyt, mikä se patsas on. Niin, ja oli tämäkin sillä sitten kuulemma joskus, siellä Mikkelissäkin vielä tämä Antelmannikin mukana, missä mullakin on valokuva, kun se oli sitten, ei sillä saa sitten kukaan muu ratsastaa kuin hoitaja. Se oli niin kielletty ja otettiin, ja meni sitten valokuvakin, kun mä olen siellä ratsaan. Mutta ei saa ne revineet täytyy näyttää.